Hyvää aamupäivää, rakkaat toverit ja ystävät, puoluevaltuutetut. Kuntavaaleihin on nyt vain 3 viikkoa aikaa. Vain 3 viikon päästä mitataan ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2015 eduskuntavaalien nykyisten hallituspuolueiden politiikan kannatusta. Ja vain 3 viikon päästä pitäisi suomalaisten mennä uurnille valitsemaan päättäjiä, jotka tulevat vastaamaan muun muassa asuntopolitiikan ja koulutuksen tulevaisuudesta. Siitä huolimatta, että aikaa on enää 3 viikkoa jäljellä, ovat monet äänestäjät aikamoisen hämmennyksen vallassa. Gallupeissa epävarmojen äänestäjien osuus on mittauksesta toiseen pysynyt korkeana, ja myöskin tänä aamuna julkaistu Gallup kertoo tätä samaa viestiä äänestäjien epävarmuudesta. Kun tätä vaalikeskustelua ja vaalikampanjaa nyt on aika läheltä päässyt seuraamaan, niin minun täytyy todeta, että tämä kansalaisten ja äänestäjien hämmennys on täysin ymmärrettävää. Mitä kansalaisten pitäisi ajatella siitä, että puolue, jolla ainoana eduskuntapuolueena on tilillään sekä edellisen kauden kaikki koulutusleikkaukset, että tämän kauden kaikki koulutusleikkaukset, nyt menee vaaleihin koulutuskärkiteemalla? Tai mitä kansalaisten pitäisi ajatella siitä, että puolue, joka on säästösyistä ensin lakkauttanut kaikkien lasten yhtäläisen oikeuden varhaiskasvatukseen ja sitten kasvattanut varhaiskasvatuksen ryhmäkokoja, nyt yhtäkkiä kuntavaaleissa antaa epämääräisen lupauksen maksuttomasta varhaiskasvatuksesta joskus tulevaisuudessa? Tai miten pitäisi kansalaisten ajatella siitä, että tämä sama puolue on siirtänyt puoliväliriihen kätevästi kuntavaalien yli, jotta he eivät joutuisi kertomaan kansalaisille avoimesti ennen vaaleja, mistä aikovat leikata 25 miljoonaa vuodessa lisää, nyt kun suunnitelmasta heikentää esikoululaisten varhaiskasvatusta luovuttiin. Tämä kokoomuksen tapa tehdä politiikkaa ei edistä demokratiaa. Me emme halua vasemmistoliitossa tällaista epämääräistä pinnankiillotuspolitiikkaa, vaan haluamme puhua näissä vaaleissa siitä, millä konkreettisilla teoilla me voimme kunnissa parantaa suomalaisten arkea, varhaiskasvatuksen laatua ja koulutuksellista tasa-arvoa. Vasemmistoliitto erottautuu näissäkin vaaleissa sillä, että me toimimme niin kuin me puhumme. Me olemme kaikissa kunnissa puolustaneet lasten yhtäläistä oikeutta päivähoito-oikeuteen ja ryhmäkokojen pitämistä leikkauksia edeltävällä tasolla. Sitä me tulemme jatkamaan myöskin ensi valtuustokaudella. Siirryttyämme oppositioon viime hallituskaudella olimme mukana välikysymyksessä ammatillisen koulutuksen säästöistä, ja sillä linjalla olemme jatkaneet myöskin tämän vaalikauden aikana. Meille koulutuslupaus oli asia, johon me sitouduimme. Kokoomukselle se oli selvästi vain tyhjää vaalipuhetta. Myös vaalikeskusteluissa yhdeksi teemaksi noussut harrastustakuu on syystä herättänyt aika paljon hämmennystä. Minusta kuulostaa oikein hyvältä tavoitteelta, että jokaiselle lapselle taataan mahdollisuus harrastaa. En usko, että kukaan tässä salissa on siitä tavoitteesta eri mieltä. Mutta kun mä yritin selvittää tarkemmin, mitä tämä kokoomuksen kärkivaalitavoite oikeasti tarkoittaa, kävi ilmi, että kukaan ei oikein tiennyt. Kukaan ei ollut tarkentanut sitä, miten kunta takaa jokaisen lapsen oikeutta harrastaa ja mitä kaikkia harrastuksia se esimerkiksi koskisi.
Pienin selvittelyn jälkeen kävi ilmi, että tällä harrastustakuuteemalla lähinnä viitataan harrastusseteleihin tai maksuttomiin liikuntavuoroihin. Tämäkin maksuttomat liikuntavuorotkin on oikein kannatettava tavoite, mutta olisi ehkä voinut sanoa suoraan silloin, mistä on kyse. Vasemmistoliiton 100 ideaa demokratiakampanjalla olemme keränneet ideoita eri puolilta Suomea viihtyisemmän ja mukavamman kunnan rakentamiseksi. Suurin osa ihmisten meille lähettämistä ehdotuksista on liittynyt nimenomaan kulttuuriin, taiteen, kirjastojen ja liikuntapalveluiden lisäämiseen. Jatkamme edelleen näiden ideoiden keräämistä ja kannustamme kaikkia osallistumaan tähän kampanjaan. Näiden kerättyjen ideoiden pohjalta Vasemmistoliitto tulee tänään esittämään konkreettisia keinoja parantaa ihmisten mahdollisuuksia harrastaa liikuntaa ja kulttuuria. Meidän lähtökohtamme on, että taidetta ja kulttuuria tulee voida harrastaa asuinpaikasta, varallisuudesta, iästä ja taustasta riippumatta. Taidetta ja kulttuuria pitää viedä entistä enemmän sinne, missä ihmiset asuvat ja liikkuvat, myös lähiöihin ja pienimmille paikkakunnille. Prosenttiperiaate, eli periaate siitä, että prosentti kaikkien rakennushankkeiden budjetista pitää käyttää julkisiin taidehankintoihin, on hyvä tapa edistää tätä ja kannatamme tämän periaatteen laajentamista koskemaan myös yksityisiä rakennuttajia. Saavutettavuuden tärkeys koskee myös liikuntamahdollisuuksia. Suurista kaupungeista, muun muassa Turussa ja Oulussa, kaupungin liikuntavuorot ovat jo maksuttomia nuorille. Muissa kunnissa pitää meidän mielestä pyrkiä samaan. Samalla on äärimmäisen tärkeää myöskin turvata jokaisen nuoren ja lapsen yhdenvertaisuus, kiusaamattomuus ja syrjimättömyys harrastusten parissa. Mutta on myöskin syytä pitää mielessä, että kaikki lapset ja nuoret eivät halua harrastaa tavoitteellista urheilua seurojen puitteissa. Siksi on tärkeää kunnissa myöskin turvata vapaamuotoisempia pelailun ja ulkoilun mahdollisuuksia ja esimerkiksi kehittää ulkoilureittejä. Liikkuva koulukonsepti tulee myös ulottaa kaikkiin kuntiin ja kaikkiin kouluihin Suomessa. Hyvät ystävät, kuntavaaleista on myös yritetty tehdä pormestarivaalit. Sen seurauksena muun muassa monet helsinkiläiset luulevat nyt pääsevänsä suoraan valitsemaan kotikaupungilleen uutta kaupunginjohtajaa. Näin ei ole, ja on demokratian kannalta todella ongelmallista, että kuntavaalikamppailusta yritetään tehdä henkilövaalit. Se on äänestäjien harhaanjohtamista ja aliarvioimista. Näissä vaaleissa ei valita pormestareita, vaan kaupungin ja kunnan valtuutettuja Suomen 295 kuntaan. Kourallisessa näistä melkein 300 kunnasta tulevat valtuustot aikanaan valitsemaan pormestarin keskuudestaan. Suurin ongelma on se, että asiakysymykset jäävät henkilökilvottelun varjoon. Sen sijaan, että Helsingissä nyt keskusteltaisiin ylikorkeiden vuokrien ja asuntopolitiikan ongelmista, leipäjonoista tai asunnottomuuden poistamisesta, käydään keskustelua Jannesta ja Annista ja heidän henkilökohtaisista ominaisuuksista. Vasemmistoliitto ei ole lähtemässä tällaiseen peliin mukaan, vaan vasemmiston pormestariehdokas Paavo Arhinmäki tuo keskusteluihin myös niiden helsinkiläisten äänen, jotka eivät vietä aikaansa keskustan lämpimissä kahviloissa. Ja hän käyttää kampanjansa nostamaan esille koko vasemmiston vaatimukset, muun muassa kohtuuhintaisesta asumisesta ja paremmasta joukkoliikenteestä. Vasemmiston kannatus, vasemmiston valtuustopaikkojen määrä on se,
joka ratkaisee, tehdäänkö Helsingissä jatkossa punavihreää politiikkaa, ei se, valitaanko Janne vai Anni. Kuntavaaleissa on myös pyritty sanomaan, että nämä eivät ole sote-vaalit. Tämäkin on mielestämme äänestäjien harhaanjohtamista. Kyse on lähinnä siitä, että tämä sosiaali- ja terveyspalveluiden yksityistämistä ajava hallitus yrittää lakaista tämän 10 miljardin pienen yksityiskohdan maton alle vaalikeskustelujen aikana. Siihenkään emme tule suostumaan. Me voimme Suomessa vielä valita, edetäänkö sotessa suuren bisneksen vai eniten hoitoa tarvitsevien kansalaisten ehdoilla. Suurimmat maksajat niistä valtavista riskeistä, jotka tähän hallituksen sote-malliin sisältyvät, ovat lähiöiden ja syrjäseutujen pienituloiset. Myös Timo Soini osallistuu äänestäjien harhaan johtamiseen, kun hän sanoo, että nyt köyhäkin pääsee käymään yksityisellä puolella. Tämä uudistus on, kuten me olemme moneen otteeseen todenneet, isojen yritysten ja jo valmiiksi hyvin pärjäävien kansalaisten ehdoilla tehty uudistus. Soini joko unohtaa mainita tai ei edes tiedä muun muassa näitä viittä seikkaa. Ensinnäkin, nämä isot sote-yritykset pystyvät valikoimaan asiakkaansa sijainnin kautta. Yritysten kannattaa tässä hallituksen ajamassa mallissa sijoittua alueille, jossa on mahdollisimman paljon, mutta mahdollisimman vähän hoitoa tarvitsevia asiakkaita. Tukholmassa rikkaiden asuinalueella Östermalmilla on 10 terveyskeskusta, yksi julkinen ja 9 yksityistä. Pienituloisten lähiössä Rinkebyssä oli pitkään vain yksi julkinen terveyskeskus. Sittemmin sinne on perustettu myöskin yksi yksityinen. Tämä johtaa siihen, että palveluiden saavutettavuuden parantuminen tulee todennäköisesti olemaan suurinta hyvinvoivien alueilla, kun kainuulainen pienituloinen eläkeläinen tai pitkäaikaistyötön lähiössä edelleen tulee saamaan hoitoa julkiselta puolelta. Toiseksi, tämä hallituksen kaavailema järjestelmä ei tarkoita sitä, että työterveys tultaisiin ulottamaan kaikille pienituloisille. Sote-keskukset, nämä yksityiset sote-keskukset tulisivat tarjoamaan avoterveydenhuollon palveluita tavanomaisten sairauksien hoitoon. Pienituloiset eivät ole pääsemässä yksityisten erikoislääkäripalveluiden piiriin, elleivät he maksa siitä itse. On todennäköistä, että nämä yksityiset sote-keskukset alkavat kauppaamaan lisäpalveluita valinnanvapauden kautta listautuneille asiakkaille. Näin syntyvät eriytyneet palvelut niille, joilla on varaa maksaa lisäpalveluista, ja niille, joilla ei ole. Kiteytetysti voi sanoa, että yhteiskunta kustantaa kaikille näkkileivän, mutta jos sen päälle haluaa voita, niin siitä pitää maksaa itse. Kolmas seikka liittyy sosiaali- ja terveydenhuollon asiakasmaksuihin. Niiden osuus rahoituksesta on jo tällä hetkellä Suomessa Pohjoismaiden korkein. Pakkoyhtiöittäminen ja ulkoistaminen nostaa kustannuksia kaikkien asiantuntija-arvioiden mukaan verrattuna nykytilanteeseen. Tästä huolimatta hallitus pitää kiinni tavoitteesta leikata kustannuskehitystä 3 miljardilla vuoteen 2030 mennessä. Jos maakunnille ei tule verotusoikeutta, jää niille 2 vaihtoehtoa säästää. Joko leikataan suoraan palveluista, tai sitten korotetaan jo valmiiksi liian korkeita asiakasmaksuja. Tämä taas tarkoittaisi sitä, että tällä hetkellä julkisia palveluita käyttävä pienituloinen jatkossa maksaa enemmän sosiaali- ja terveydenhuollosta kuin mitä tekee nyt.
kun hyvätuloinen yksityisiä palveluita käyttävä jatkossa maksaisi vähemmän itse kuin mitä tekee nyt. Neljänneksi, toisin kuin Ruotsissa, on työterveydenhuolto Suomessa jo pitkälti järjestetty näiden yksityisten suurten firmojen kautta. Se tarkoittaa, että näillä toimijoilla jo valmiiksi on asiakastiedot rekisterissään. He pystyvät siis heti tämän järjestelmän käynnistyessä markkinoimaan omia palveluitaan niille ihmisille, jotka jo ovat heidän asiakkainaan. Ja tätäkin kautta tätä potilaiden valikointia todennäköisesti tulee tapahtumaan. Lopuksi tämän lisäksi nämä yksityiset sote-keskukset tulevat ohjaamaan monenlaista ja kalliimpaa palvelua tarvitsevat potilaat maakunnille. Näillä potilailla valinnanvapaus ei siis tule samalla tavalla toteutumaan, ja samalla se antaa yksityisille firmoille mahdollisuuden siirtää suurimmat kustannukset julkisen puolen maksettavaksi. Muun muassa näistä syistä vasemmiston tavoite on saada hallitus vetämään soten pakkoyhtiöittämis- ja ulkoistamismallin takaisin. Siksi meidän viesti kaikille suomalaisille on, että näissä kuntavaaleissa myös on kyse suomalaisten sosiaali- ja terveyspalveluiden tulevaisuudesta. Mutta hyvät ystävät, tämän viikonlopun aikana tulemme täällä myöskin tekemään päätöksen, joka liittyy maailmanpolitiikkaan sekä Suomen ulko- ja turvallisuuspoliittiseen linjaan ja kannanmuodostukseen. Myös eduskunnassa keskustellaan tällä hetkellä puolustuspoliittisen selonteon pohjalta siitä, mitkä ovat Suomen puolustuksen tulevaisuuden tarpeet ja miten me näemme maamme ulko- ja turvallisuuspoliittisen aseman. Ympäri maailmaa tällä hetkellä ovat oikeistopopulistiset liikkeet kyseenalaistaneet kaikki demokraattisen valtion keskeiset pilarit. Vaaleilla valittujen päättäjien aseman, oikeuslaitoksen riippumattomuuden ja vapaan median. Nämä oikeistolaiset liikkeet yrittävät ratsastaa ihmisten tyytymättömyydellä, työttömyyden ja eriarvoisuuden kasvuun. Talouskriisi rikkoi pitkän nousukauden luoman illuusion länsimaiden jatkuvasta ja ongelmattomasta vaurastumisesta. Talouden alamäen myötä särkyivät myös monien illuusiot paremmasta tulevasta. Viimeistään tässä vaiheessa on siis monille näyttänyt selvältä, että kansainvälinen talousjärjestelmä ei ole kykeneväinen lunastamaan johtajien antamia lupauksia ihmisten hyvinvoinnin lisäämisestä. Oikeistopopulistien ratkaisu näihin kaikkiin ongelmiin on yksi, maahanmuuttajien syyllistäminen. Se on näiden liikkeiden koko politiikan alku ja loppu. Muuten he ajavat samanlaista oikeistolaista politiikkaa kuin muukin oikeisto. Julkisten menojen leikkaamista, yksityistämistä sekä palkanalennuksia ja työehtojen heikentämistä ihmelääkkeenä kaikkiin tulevaisuuden ongelmiin. Tämä osoittaa myöskin perussuomalaisten hallituksessa harjoitettu politiikka. Sen sijaan, että Euroopassa nyt keskityttäisiin eriarvoisuuden ja ilmastonmuutoksen kaltaisten yhteisten ja isojen ongelmien ratkaisuun, puhuvat Euroopan johtajat maahanmuuton kontrollista ja puolustusyhteistyöstä. Hyvinvoinnin rakentamisen sijaan näyttää siltä, että Eurooppa sulkee rajojaan ja varustautuu sotaan. Sotilaallisen jännitteen kasvu näkyy myös Itämeren alueella. Se johtuu niin Venäjän sotilaallisen valmiuden lisäämisestä kuin sotilasliitto Naton lisääntyneestä läsnäolosta Itämeren alueella. Kumpikin ovat omiaan lisäämään sotilaallisia jännitteitä
ja vaarana on syvenevä varustelun ja nokittelun kierre, joka ei ole Suomen tai muidenkaan Itämeren maiden etu. Laajamittaisen sodan uhkaa ei ole, ja sellainen on luonnollisesti myöskin torjuttava. Suomen ja Ruotsin sotilaallinen liittoutumattomuus on luonut vakaan tilanteen, jota ei tule horjuttaa lähentymällä Donald Trumpin johtamaa sotilasliittoa. Suomen ulkopoliittisena tavoitteena tulee Vasemmistoliiton näkemyksen mukaan entistä painokkaammin olla kansainvälisen sopimusperustaisen järjestelmän edistäminen ja ihmisoikeuksien vahvistaminen. YK:ta ja YK-järjestelmää on tuettava ja on ajettava kansainvälisen yhteisön agendan kärkeen aseiden riisunta ja erityisesti ydinaseiden kieltämistä. Suomen on muutettava asevientipolitiikkaansa ja palautettava kehitysyhteistyön määrärahat. Valitettavasti näyttää Suomessakin siltä, että hallitus hakee ratkaisua aseista. Ilmavoimien ja merivoimien hankintojen hinta on tähtitieteellinen. Vielä ei ole edes kysytty olennaisinta kysymystä, mistä rahat otetaan ja miten tätä rahoitusta tullaan järjestämään. Vasemmistoliitto on eduskunnassa kyseenalaistanut hävittäjien hinta-arviota. Kun ottaa huomioon niiden elinkaarikustannuksia, nousee hinta helposti ainakin kaksinkertaiseksi. Me emme ole sitoutuneet tässä vaiheessa mihinkään rahoitustasoon, hävittäjän määrään tai malleihin. Ja me edellytämme, että hankinnoilla myös haetaan mahdollisimman voimakasta työllisyysvaikutusta Suomeen. Hyvät ystävät, Suomen perustuslain mukaan ulkopolitiikka johtaa tasavallan presidentti yhdessä valtioneuvoston kanssa. Vaikka EU-politiikka vetää hallitus, on presidentillä suuri merkitys siinä, millaiset suhteet meillä on muuhun maailmaan ja etenkin suurvaltoihin. Keskusteluyhteys Venäjään ei tarkoita, että hyväksyttäisiin Venäjän johdon näkemykset tai että luotettaisiin johdon puheisiin, jos ne ovat ristiriidassa tekojen kanssa. Sen sijaan ilman keskusteluyhteyttä epäluottamus ei voi kuin kasvaa entisestään. Presidenttiä siis tarvitaan. Suomen presidentti voi ja hänen pitää toimia aktiivisena konfliktien sovittelijana. On vältettävä tilanne, jossa konflikteista tulee pitkäaikaisia ja jäätyneitä. Kansainvälisen oikeuden loukkaukset tulee luonnollisesti tuomita, mutta on työskenneltävä samanaikaisesti aktiivisesti konfliktien ratkaisemiseksi ja jännitteiden lieventämisen puolesta. Hyvät ystävät ja toverit, Suomessa käydään ensi tammikuussa presidentinvaalit. Vasemmistoliitto on niissä vaaleissa vahvasti mukana omalla presidenttiehdokkaallaan ja omalla äänellään. Ehdokas on syytä asettaa nyt, tänä keväänä, jotta ehdokkaamme taakse voidaan kerätä mahdollisimman laajasti tukea. Jos me jätetään ehdokkaan valinta syksyyn, on riski ja uhka, että liian moni jo on ehtinyt tehdä valintansa toisen hyväksi. Me tarvitsemme nyt näkyviä poliittisia päättäjiä ja johtajia, jotka epävarmuuden keskellä puolustavat demokratian kulmakiviä. Perustuslakia, perusoikeuksia, riippumatonta oikeuslaitosta ja vapaata mediaa. Samalla meidän tehtävä vasemmistossa on myös se, että me vastaamme ihmisten taloudellisen epävarmuuden tunteeseen. Eriarvoisuuden ja työttömyyden vähentäminen sekä ilmastonmuutoksen torjuminen ovat keskeisintä vasemmistolaista turvallisuuspolitiikkaa rauhan ja vakauden edistämisen ohella. Kiitoksia.